Että on aivan hyvä. Ei ole vielä mitään. Mä vähän vedin toivon, kun niitä on niin paljon. Meillä varmaan kuitenkin... Eikö tuomarikin vaihto taas? Joo, siis on hyvät suhteet. On kaikki hyvät suhteet. Onko väärin ihmisiä? Onko oikein hyvät työteliike? Se puuttua korjata. Ei niin. Suomalaiset tuomarit. No semmosiahan näin. Joku on saattanut ei se ole mitään uusi juttu ja saadaan tai toisaalta ei saa antaa. On heitetty ulos. Niin. Niin. Okei. Tap tap tap. Toi kädet nyt peitä. Luokan voittaa! 105! Palkitaan Essalla! Toiseksi! 104! Kolmanneksi! Ei anna tuota. Näköjään. Ei ne anna. No, tavallaan helppo tällainen kilvin